Pelto on Arttu Proxima Finlandilta ja seuraavaksi käydään lonkankoukistajan anatomiaa. Jes, lähdetään liikkeelle ihan täältä syvältä. Lonkankoukistajat ehkä monesti on tällaisessa kansankielessä vähän väärin ymmärretty. Monesti ajatellaan, puhutaan lonkankoukistajista, niin ajatellaan tätä aluetta tässä. Ja etenkin yleensä näytetään niin kuin pinnallisia lihaksia. Mutta kun meidän vahvimmat lonkkaa koukistavat lihakset löytyy täältä vähän syvemmältä, niin käydään niitä nyt tässä ensiksi läpi. Ja käydään nämä lihakset, mitkä pääasiallisesti tekee lonkan koukistusta, ja sitten otetaan myös mukaan noin TFL ja rectus femoris, mitkä myös tekee lonkan koukistusta, mutta niiden pääasiallinen tehtävä on muissa hommissa niin sanotusti. Ja lähdetään noista lannelihaksista, eli psoas-lihaksista, ja otetaan ensimmäiseksi tuosta psoas minor, joka itse asiassa ei tee edes lonkan koukistusta johtuen siitä, että se kiinnittyy tuonne häpyluuhun. Otetaan tuosta noita muita lihaksia pois, eli tuonne sisäpinnalle. Joten sen tehtävä on enemmän vatsalihasten kaltainen, eli kun se kiinnittyy tuonne ylös lannerangan nikamiin, TH-ranga, lannerangan nikamiin, korppusosaan ja tonne, niin se tehtävä on enemmän vartalon fleksio kuin lonkan fleksio. Hyvä. Sitten otetaan noita muita lihaksia takaisin näkösälle ja sitten tosta löytyy psoas major. Ja niin kuin nähdään, niin se on suhteellisen iso lihas. Se on niin sanottu sisäfile. Eli kun käyt ruokakaupasta ostamassa vaikka naudan sisäfilettä, niin kyse on samasta lihaksesta. Ja täällä nähdään, niin se kiinnittyy tuonne poikkihaarakkeisiin ja sitten tänne nikamien korppusosiin ja välilevyihin. Ja sitten kiinnityskohta löytyy taas sitten tuolta pienestä sarvennoisesta, eli se sukeltaa tänne lonkkanivelen etupuolelta tonne alle. Ja tämä on lihas, mikä osallistuu myös lonkan ulkokiertoon sen fleksion lisäksi. Ja silloin, jos ajatellaan, että tämä reisilonkka on fiksoituna, niin silloin se osallistuu myös rangan sivutaivutukseen. Eli silloin voidaan, jos on suljettuja liikeketjuja, tai että miten se liikemalli menee, meneekö se ylhäältä alaspäin vai alhaalta ylöspäin, niin se funktio voi olla enemmän täällä niin kuin vartalon sivutaivutuksessa. Hyvä. Sitten meiltä löytyy vähän takaisinpäin iliakkus, mikä tuolta. Ja se kiinnittyy tänne suoliluun sisäpinnalle ja samaan paikkaan pieneen sarvennoiseen sitten täällä takana. Ja näille kaikille, tai psoas majorille ja iliakkuksille, niin molemmat kulkee tuosta
suoliluu, häpyluu, jänteen alta, niin kuin nähdään, niin se on suhteellisen leveä jänne. Ja tähän voi välillä tulla myös ärsytystilaa ja olla arkana tästä näin, tulla kuormitusta siihen. Nämä on siis meidän vahvimmat lonkkaa koukistavat lihakset. Ja niin kuin huomattiin, niin psoas majorilla ja psoas minorilla, niin niillä on myös vaikutusta tuonne lannenrangan liikkeisiin ja tukemiseen. Ja sitten käydään lihaksia, mitkä tukee tuossa lonkan koukistuksessa. Eli perinteisesti mitä monesti näytetään, niin on tämä TFL, mikä osallistuu myös lonkan koukistukseen, mutta sen pääasiallinen tehtävä on jännittää leveää peitin kalvoa tuossa ulkoreiden sivussa. Ja sitten toinen lihas, mikä osallistuu myös lonkan koukistukseen, niin on suora reisilihas, mikä tulee tuolta lonkkaniveleen yli ja kiinnittyy tuonne suoliluuhun alempaan kyhmyyn ja sitten täältä polvilumpion ja patellajänteen välityksellä tuonne sääriluun kyhmyyn. Mutta jos tämä pinnallinen alue tässä kiristää, niin silloin todennäköisesti on heikkoutta siellä syvemmissä lonkan koukistajissa ja ne ei aktivoidu kunnolla, joten se kuormitus siirtyy tähän pinnalliselle alueelle. Ja jos ajatellaan noiden syvien lonkan koukistajien venyttämistä, niin silloin tarvitsee käyttää vatsalihaksia apuna, jotta saadaan fiksoitua lantiota paikalleen. Eli silloin pitää niin sanotusti vetää sitä napaa sisään tai työntää häntäluuta enemmän jalkojen väliin, jolloin saadaan pidettyä se lantio paikallaan ja sitten sillä lonkan ojennuksella saadaan se venytys myös näihin lihaksiin. Ja sitten on myös ihan ok venyttää myös niin kuin sille, että ei keskity tämän alueen fiksointiin, vaan silloin saadaan myös niin kuin pitkällä välillä niin kuin kalvojen venytystä mukaan siihen. Ja sitten yksi, minkä voi ottaa mukaan, niin on myös polven koukistus, eli vähän niin kuin etureiden venytys, ja siihen yhdistää lonkan koukistajan venytyksen, niin saa sitten kalvoja pidemmältä matkalta myös venytettyä. Mutta venytettäessä tärkeää on se, miten se fiksoit tämän lantion, että meneekö se venytys tänne syviin meidän pääasiallisesti lonkkaa koukistaviin lihaksiin vai tähän pinnallisiin. Ja yksi mitä voi vielä ottaa lisäksi, eli jos venytät tätä vasenta puolta, niin kallista vartaloa tuonne vastakkaiseen suuntaan, niin silloin se lisää venytystä vielä täällä alaselässä. Mutta tässä oli lonkan koukistajien anatomia. Pistäpä Proxima Finlandin kanava seurantaan ja meidän nettisivuilta löytyy vielä tästä lonkan koukistajien anatomiasta vielä oma sivustonsa, missä on sitten kaikki hermotukset ja lihasten lähtö- ja kiinnityskohdat ja tehtävät, niin käypä sieltä selailemassa, niin
sieltä löytyy lisää materiaalia anatomian opiskeluun ja kertaamiseen. Kiitos seurasta tällä kertaa ja kuullaan seuraavalla videolla.